Tervetuloa tänne Kemijärvelle, Kianttiin, EM, SM-kilpailuun. Oli erittäin iloinen yllätys tuo osallistujamäärä. Elikkä olette saapuneet tänne kisakeskukseen. Siinä on vähän kesäinen kuva, mutta tuolla kisakeskuksen takana on nuo paikoitusalueet, minne voi jättää peräkärryt ja muut silloin kun lähtee tuonne huoltohommiin. Lauantaipäivänähän sinne voi jättää huoltoautokin, kun kaikki huollot tapahtuu tässä kisakeskuksessa. Elikkä Parkfermeen aluehan meillä on tässä heti katsastuksen jälkeen ja sen takana oleva alue on sitten huoltoalue. Kaikki palvelut on tässä lähimaastossa. Kisakeskuksesta kun lähdetään tänne suuntaan liikenneympyrästä ohi ja mennään semmoinen 300-400 metriä, niin uimahalli on siinä oikealla puolella ja uimahallin käyttöhän on vapaasti sitten kilpailijoiden käytössä. No niin, eli siinä on organisaatio, eli kilpailujohtaja, eli minä vastaan tästä SM-puolesta. Ja siinä on puhelinnumerot, sitten siinä on kilpailusihteeri Tuovila, apulaisjohtaja Peltoniemen Juha, sitten siinä on Salmela Aulis, on tuo SM:llä valvoja. Sitten mennään EM-puolelle, tuomariston päällikkö Euroopan mestaruuskisassa, niin Artus Ropetsnieks. Tuomareita on sitten Salonen Ville ja Juhani Halme. Ja sitten SM-puolelta on tuomareina Mustonen Jouni ja Vuotisvaaran Sauli. Ratamestarina on Pasi Kivelä, turvallisuuspäällikkönä Niemelä Henri, ajanottopäällikkö on Marinin Teemu, katsospäällikkö on Plantingin Kauko, ympäristöpäällikkö on Tuovilan Tuija ja EK-päällikkönä on Kaisanlahti Pertti. Että siinä on niin kuin noin lyhykäisyydessään tuo meidän organisaatio. Sitten lisämääräykset, eli kilpailukutsu ja sitten tuo EM-kilpailukutsu. Eli siinä lyhykäisyydessään, tämähän teille on kaikille tuttu, kun olette kaikki tämän sieltä netistä lukeneet. Jonkun verran keskustelua aiheuttanut tämä pistehässäkkä, siihen en ota millään lailla kantaa. Minä en anna niitä SM-pisteitä teille, vaan ne antaa liitto. Jos teillä on näistä pisteasioista jotakin kysyttävää, niin kysykää sieltä omasta liitostanne, niin kyllä ne sieltä kisan jälkeen sitten selviää, että minkä verran tältä niitä pisteitä tulee. EM-kisassa luonnollisesti tulee kummaltakin päivältä omat pisteet, mutta niin kuin SM-puolelta, niin sen saa liitot päättää, minä en siihen. Jos minä saisin vaikuttaa siihen, niin minä antaisin kaikille 25 pistettä, jotka ajaa läpi tämän kilpailun. Eli tässä on nämä, mitkä poikkeaa ehkä hieman säännöistä, niin nämä asiat tässä lisämääräyksessä. Tuossa on sitten tuo englanninkielinen EM:n lisämääräys. Nämä kaikki lisämääräykset, tiedotteet, muut mitä on, niin nämä löytyy kaikki tuolta www.kiant.fi-sivuilta. Että jos joku asia on epäselvänä niin kuin näiden sääntötulkintojen ja muiden puolelta, niin eli kisareitteihin kun mennään, Pasi tulee niitä vähän esittelemään. Meillä on ollut semmoinen tilanne, pikkusen tuskainen tämä Kiantti järjestää tällä erää. Puolustusvoimat järjesti sotaharjoituksen tuossa Sarjojärven alueella ja antoi meille ensin luvan, että kun ette tule 6 kilometrin turvarajan lähelle siitä ja ammuntapisteestä, niin saatte tehdä sinne reitit, ja me tehtiin sinne reitit, niin sitten tuli ilmoitus, että ette saa ajaa metriäkään sillä puolustusvoimien alueella, niin sitten tehtiin taas uudet reitit. Eli me on tehty sinne nyt, no Pasi muistaa tarina, mutta ainakin 3 täysin uutta reittiä ja sitten muokattu paria muuta reittiä ja
sitten ikävä kyllä joudutaan ajamaan toisena päivänä 1 erikoiskoe 2 kertaan. Mutta Pasi tulee näistä kertomaan vähän tarkemmin, niin minä panan Pasille vuoron. No niin, terve kaikille. Joo, eli EK:sta tai erikoiskokeesta pitäisi vähän teille jotain sanoa. Niin perjantaina lähtö on tosiaan tästä kulttuurikeskuksesta ja lähdetään jäätä pitkin menemään tuonne viimevuotiselle Vitoselle. Ja siinä on noin 17 kilometriä jäätä heti alkuun siirtymällä, että siltä pohjalta. Ja ykkönen lähtee tuosta Javarus tievarresta. Lähdetään menemään Jänkiä, Talvitien pohjia, osaksi aurattua tietä ja Mettäautotien pohjia. Painellaan tuonne Morkkaperään asti, että siellä on kelekkareittiä jonkin verran välillä ja nopea pätkä. Sitten ykkösen maalista siirtymään tuonne Vapon turvesuolle, jossa on huolto. Ja tällä siirtymällä sitten jatkossa tulee olemaan kaksisuuntainen liikenne, että tarkkuutta siihen. Kakkospätkä lähtee sitten aika läheltä siitä 2 kilometrin päästä etenemään tuonne Pyhälle päin ja se on myös samanlaista Mettäautotietä, Jänkää, vähän kapeita taimikoita, semmoisia vanhoja tiepohjia. Ja tuolla alueella niin aika paljon hirviä, että niitäkin saattaa päästä näkemään reitillä sitten. Mutta tuon kakkospätkä on noin 60 kilometriä, että nopea tulee olemaan tuokin, että siinä mennään kelekkareittiä niin Pyhä ja Luoston kelekkareittiä jonkun verran. Ja tullaan siihen ykkösen viereen maaliin sitten ja sama siirtymä taas huoltoon. Sitten huollosta lähdetään tuonne kolmospätkälle, joka käy osittain armeijan aivan laitoja mennään siinä. Pysytään koko ajan tuon Javarustien vieressä, että jos tuonne joku haluaa mennä katsomaan, niin siitä tieltä näkee. Tuolta on tuo ylälenkki on niin poistettu, tuota ei ole, ettei käy noin kaukana. Tämä on myös sitten samanlaista, aika paljon noita aapoja ja vanhoja talvitiepohjia mennään, että sitä samaa mitä tuo 1 ja 2. Joo, Jängillä varmasti löytyy nyt sitä pattia, että se on siellä on vesi ollut jossain vaiheessa alla ja se on sulanut se lumi siitä keskeltä ja sitten ne kannakset, mitä siellä menee Jängillä, niin ne on korkeita, että mukavaa ilmalentoa tievossa. Ja sieltä sitten siirrytään Javarusjärveen yli tuohon huoltoon ja heti huollon vierestä lähtee sitten tuo 4, joka on 28 kilometriä, että semmoinen loppuraapasu siihen. Ja se on myös pääosin vanhoja talvitien pohjia ja vähän kelekkareittiä ja mettäautoteitä. Ja tullaan tuonne ykkösen viereen maaliin ja mennään sitä samaa siirtymää sitten, mitä mentiin tuonne ykkösen lähtöön, niin tullaan sieltä tänne kilpailukeskukseen. Siinä oli ensimmäinen päivä ja toinen päivä sitten aloitetaan tuolla vanhalla Junnikan pätkällä. Tuolla tuo nuoli on vähän väärässä paikassa, että kiertosuunta on toisin päin. Niin jo siellä, joo. Tosiaan kiertosuunta on toisin päin. Tätä on ajettu aikanaan tätä pätkää
Ja tämä noudattaa sitä samaa kaavaa aika pitkälle, että Jänkää, Mettäautotietä ja Talvitien pohjaa. Kelekkareittiä on täälläkin sitten. Sieltä siirrytään jää yli huoltoon. Ja huollosta lähdetään sitten EK6, joka oli viime vuonna viimeinen pätkä, eli EK8, ja se kierretään samalla lailla kuin viime vuonna. Ja siellä on pari tien ylitystä sitten tuossa, niin kuin oli viime vuonnakin, että tarkkuutta niihin kohtiin. 7. Niin, että se tie, mikä on aurattu siellä, jonka yli mennään, niin se on liikennöity tie. Että siellä on liikenteen ohjaajat paikalla. Seiska on sitten, lähtee tuolta Raviraalta ja lähtee kelekkareittiä menemään eteenpäin ja mennään noin 5 kilometriä kelekkareittiä, jonka jälkeen se kääntyy vasemmalle tuommoiselle Mettäautotieille ja Jängille, josta noussaan sitten tuonne Karvakkoselkään ja Karvakkoselässä sitten tullaan takaisin kelekkareittiin ja painetaan kelekkareittiä pitkin sitten noin 15 kilometriä tuonne Karhukuusikkoon ja Karhukuusikosta sitten lähtee menemään Javarustievartta. Samaa mitä edellispäivänä ajettiin 4, niin mennään noin 10 kilometriä. 10 kilometriä sitä ja siitä sitten erkanee oikealle tuo loppu 7 ja tullaan Peltojärvelle maaliin. Ja sitten huollon jälkeen siirretään takaisin tuonne 5, joka ajettiin aamulla. Eli ajetaan toiseen kertaan tuo Junnikan pätkäni päivän päätteeksi. Ja siellä tulee olemaan sitten kaikille aika reilua möykkäystä. Mutta tämmönen. No niin, sitten siellä on muutamia siltoja tuolla. Missäs kohan ne onkaan? Ne on tuossa, näytäpäs. Niin, eli siinä on Turvesuolla on pari siltaa siirtymällä. Ne sillat tuolla huoltoalueiden lähellä, ne erittäin varovaisia olkaa niiden kanssa, että särje niitä. Siellä on hyvä oja, veto-oja alla ja vesi ojassa. Joo, 4. lopussa on myös yksi silta, mutta se on reitillä. Niin, siltoja joka paikassa, mutta nuo on semmoisia, sanotaanko näin, ne vastikään tehtyjä, kyhättyjä. No niin, se oli oikea sana. Tuli Kemijärvellä sitten isolta kylältä. No niin, sitten tuo Morkkaperän huoltoalue on uusi. Joo, eli siinä on uusi huoltoalue ja nyt siinä tosiaan näitä siirtymiä, mitä sinne tulee, niin ajellaan 2 suuntaan, niin erittäin suurta varovaisuutta noudattaen. Ja nyt jos on semmoinen tilanne, että siellä on yhdellä huoltomiehellä esimerkiksi 3 eri luokassa tai 2 eri luokassa kuskeja, niin että ei sitä viimeistä tankkausta ehdi suorittaa sille jälkimmäisessä luokassa ajavalle kuljettajalle tuolla Morkassa. Niin jos jättää sinne Kalloonan, siellä on meillä tulee olemaan sillä huoltoalueen reunalla peräkärry, niin jos tuo numeroituna sen Kalloonan sinne peräkärryn viereen sen tankkauksen jälkeen se kuljettaja, niin meidän organisaatio palauttaa ne tänne kisakeskukseen sieltä. Ja jos jollakin on semmoinen tilanne, että se ei aamuksi sinne saa pensoja, niin kun tulee 7 aikaan tuomaan tänne ne pensat, niin ne menee siinä, kun meidän huolto lähtee viemään nollakelekoille pensat sinne Morkkaan, niin ne menee siinä samassa kyydissä. Että semmoinen mahdollisuus on siinä olemassa.
Se on Morkkaperän tie, mutta numeroahan minä en tuosta yhäkkiä muista. Mutta sinne mennään sillä lailla, että kun lähdetään täältä Kemijärveltä Sodankylään päin, ajetaan Sodankylään päin, kun tästä kisakeskuksesta lähdetään, niin 12 kilometriä. Eli tuolta kun kääntyy tuolta Rovaniemen tien varresta, missä tulee Sodankylän kyltti, että Sodankylä, niin siitä on 10 kilometriä siitä risteyksestä. Tulee kyltti vasemmalle Javarus, ja siitä ajellaan parikymmentä kilometriä eteenpäin. Ennen Javaruksen kylää tulee kyltti vasemmalle, missä lukee, että Morkkaperä. Ja siitä kun ajellaan sitten eteenpäin, niin sitten tulee kyltit, missä on opasteet turvetuotantoalueelle. Siellä on reittimerkit pantu täältä asti opasteet sinne. Toisena päivänä on sitten huomattavasti helpompaa, kun ei tarvitse liikkua tästä kisakeskuksesta mihinkään, että huollot on kaikki tässä kisakeskuksessa. Ei mahu, se joudutte varmaan noin 300 metriä raahaamaan värmeitä siellä. Eli parkkialue eri paikassa ja huoltopaikka eri paikassa. Samoin kuin tässä, että meillä on parkkialue tuolla talon toisella puolella ja huolto on talon toisella puolella. Että autoa ei saa viereen, ikävä kyllä. Lähtöluettelothan te tiedätte, että ne löytyy tuolta meidän sivulta. Siinä on lähtöjärjestys kuitenkin. Lähetystapa tapahtuu, meillä on 10 sekunnin lätkä. Ja sitten kun lätkä nousee, niin saa lähteä ajamaan. Ja ajanotto on toteutettu seuraavasti, että siellä on sähköinen ajanotto siellä maalipäässä. Siellä ei ole lippumiestä. Siellä maalissa on 2 punavalkoista pilaria molemmilla puolilla, toinen toisella puolella, toinen toisella puolella reittiä. Ja edelleen sama sääntö, että minä tapan sen, joka ajaa siihen tolppaan. Kun se ajanotto nimittäin loppuu siihen, kun siellä on 8 senttiä halkaiselta oleva peili, mihin on suunnattu kamera toiselta puolelta, kun ajaa linjasta läpi, se ottaa ajan. Ja jos nämä kohdistukset ei kohtaa, niin se loppuu se ajanotto, mennään sitten manuaaliin. Että yrittäkää mennä niiden tolppien välistä. Ja sitten kun olette tulleet maaliin, niin luonnollisesti hiljennus ja sitten tullaan sinne stoppiautolle, mistä taas siirtymä alkaa. Onko täällä sellaisia kuljettajia, jotka ei tiedä, minkälaisilla merkeillä lähestytään esimerkiksi AT-asemaa? No kerrataan. Kato, Pirulla tietokoneen insinööri. No niin, elikkä. Ootapa vähän tästä puuttuu. No niin, eli ensimmäinen merkki, kun te tulette täältä siirtymään pitkin, niin se tulee reitillä vastaan valkoisella pohjalla musta teksti AT200. Ja silloin on se AT-asema 200 metrin päässä noin. Siitä kun etenette, vastaan tulee AT20-kyltti. Ja silloin kun te saavutte sinne kyltille, niin älkää ylittäkö sitä kylttiä ennen kuin te olette saavuttaneet ihanne ajan. Eli tämän kyltin takana te odotatte sitä ihanne saapumisaikaa sinne EK:lle. Siellä on näyttökello ja sen kun näyttökello niin näyttää, että se on se teillä saapuma minuutti, niin kun te ohitatte tämän AT20-kyltin, niin te olette silloin tullut AT-asemalle. No, meillä lukee tuolla ohjeessa, että plus miinus minuutti, mutta en tiedä, vaatiiko EM-miehet siihen muutoksia. Joo, kun se pitkässä kisassa mahdollistaa siinä AT:llä hitaamman kuljettajan ohittamisen sillä myöhä- ja ennakkominuutilla. Eli plus miinus 1 minuutti. Sitten te tulette tuohon todennäköisesti ajoneuvon kohdalle, missä on tämä AT.
Ja siellä suoritetaan sitten nämä paperitoimenpiteet ja annetaan lähtöajat ja muut. Ja sen jälkeen te siirrytte lähtöön, lähdette EK:lle. Ja siinä lähettäjän, joko etu- tai takapuolella on tuo vihreä kyltti, ohjekuulota 20 metriä AT-aseman jälkeen, vihreä pohjaväri, riippuu nyt kuinka kaukana se lähettäjä siitä on, mutta yleensä se on niin, että se lähettäjä ei ole enää tuossa AT-alueella. Sitten ne keskeytykset ja uusinta katsastus, eli jos ensimmäisenä päivänä SM-luokassa ainut kuljettaja haluaa jatkaa toisena päivänä, koskee myös EM. No, kirjallisesti ilmoitettava kisakansliaan. Sillä on perjantaina 11.3. kello 19 mennessä, että saapuu seuraavana aamuna katsastukseen. Jos ei tee ilmoitusta, niin ei pääse lähtöluetteloon, ei saa lähtöaikaa, eikä silloin ole mukana seuraavana päivänä. Nyt en muista, että tässä tuo kysyä tuolta meidän Kotalan Maurilta, että kummin siinä käy, mutta saattoi olla niin, että se siinä joutui luokan viimeiseksi. Käy vain ilmoittamassa sen ja allekirjoitamassa, että tulen katsastukseen. Niin silloin kun on ilmoittanut sen tuonne kisakansliaan, niin mutta kirjallisena sen takia, että meillä jää joku raktaatti siitä. Että mielellään. Tietysti ne. No käytännössä näin. Käytännössä. Mieluummin tietysti reilusti ennen sitä puolta tuntia omaa lähtöaikaa, ettei tule kiire. Koskee kaikkia luokkia. Kaikki luokat saa ajaa toisena päivänä, jos haluaa. Mä oon aina ärsyttänyt se, että kun ne jotkut haluaa ajaa, niin ne ei saa ajaa. Mutta minä luulen, että ne saattaa olla kuskit toista mieltä sen 8-pätkän jälkeen. Sitten vähän ympäristöasiaa niin tulee tuolta EM:n puolelta muistuttamaan muutamista asioista. Kiitoksia. Mun nimeni on Juhani Halme ja osan mä oon nähnytkin jo monissa kilpailuissa, niin täällä Kiantissakin vuosien varrella. Mä oon tällä hetkellä Euroopan moottoriliiton ympäristövastaavana tässä kilpailussa ja mulla on hyvin lyhyt info teille. Se on ihan sama Suomessakin. Tiedän, se on samanlainen sääntö Suomessakin, mutta me tulemme tarkkailemaan erittäin tarkasti molemmilla huoltopaikoilla huoltomaton käyttöä. Tehän tiedätte, kaikki käytätte sitä, siitähän ei mitään ongelmaa. Ja jos teiltä puuttuu se, järjestäjä pystyy teille lisää niitä hommaamaan, pientä korvausta vastaan, mutta muistakaa todellakin, se on tämän homman jatkuvuuden edellytys. Me tarkkaillaan, tätä käytetään. Muutenhan ei tässä niputtaa mitään. Kiitoksia ja oikein hyvää kisaa teille kaikille. Joo, ja jos on kysymyksiä, niin nyt voisi esittää. Joo, siitä pitikin sanomani. Nyt on semmoinen tilanne, että nyt kun se 5 on ajettu läpi, riippuu nyt hyvin paljon siitä, mikä on keskeytysmäärä ensimmäisenä päivänä ja paljonko meillä on osallistujia toisena päivänä. Jos meillä on tämä koko porukka se toisena päivänä ajamassa siellä, niin todennäköisesti joudumme tekemään tuohon viimeisen tankkauksen jälkeen niin sanotun retroupingin, eli kokooma AT:n, missä otetaan porukka jonoon ja otetaan AT-ajat siinä ja sen jälkeen sitten kun purku on päässyt maaliin toisessa päässä ja toimittanut sieltä, jos siellä on sattunut joitakin henkilöitä sinne jäämään, kilpailijoita, niin heijä pois sieltä, että se meidän reitti on tyhjä ja tarkistettu vapaa, niin sitten lähtee nollat menemään sinne ja nollien perään lähtee sitten kilpailija. Joo, juuri tätä tarkoitin, että se purku tekee tämän työn. Purkajana siellä on kilpakuljettaja Mikkolainen.
Syystä, että jos minä panen sinne jonkun hitaamman purkajan, niin me joudutaan ehdottomasti silloin siihen koko maa AT:hen, mutta jos meitä on joku 120-130 kuskia seuraavana päivänä, niin silloin sitä vaaraa ei todennäköisesti ole. Mutta semmoinen riski on olemassa, mutta minä sen tiedän siinä vaiheessa, kun ollaan menossa tuolla Kuutosen maalissa, niin tiedän siinä vaiheessa, että mihin se aikataulu menee. Onko muita kysymyksiä? Saa siellä oikoa, mutta en suosittele. Siellä on lunta aika railakkaasti. Hetteet on kaikki auki. Jängillä, jos on tehty ihmeellisiä mutkia siinä reitissä, niin älkää ainakaan suoraan ajaa, kun minä lupaan, että pääsee uimaan. Muuallekin kuin uimahalliin. Et siellä tosiaan nyt, kun nuo reitit on tehty uusiksi ja ne on tehty talvella niin, että ei olla mönkiä laitettu kesällä niitä reittejä, niin siellä voi ylläreitäkin löytyä. Mutta toivotaan nyt, että siellä ei kovin pahoja paikkoja ole. Mutta jos ei ole... Jaha. Ilmeisesti olen unohtanut jotakin mainita. Hannu Häkkälä, terve vaan kaikille. Mä oon sen EM-kilpailujohtaja, kun sen takia, kun tuon Lassalle ottaa hienoa Fimin lappuun, niin kuin mulla on kaulassa, niin sulla on lasit, niin se on tärkeimmät. Sen verran noista EM-tuloksista, niin se saattaa jotakuta hämmästyttää ja kummastuttaa, että EM:istä annetaan molemmilta päiviltä omat EM-pisteet. Ne pisteet lasketaan yhteen, ei aikoja, vaan pisteet. Ja niiden perusteella jaetaan yhdet palkinnot, käytännössä siis EM-mitalit, koska tämä on tämän lajin ainoa osakilpailu, tai European Cup, niin kuin se virallisesti kulkee. Mutta me puhutaan EM:istä. Eli kummaltakin päivältä pisteet lasketaan yhteen, ei ajat, ja palkinnonjako sitten lauantaina tietysti niin kuin muukin palkintojako kuvia. Tuo on semmoinen ehkä pikkasen erilainen homma kuin mitä on aikaisemmin ollut. Jos on EM:stä jotain kysyttävää, niin mä tietysti koitan kanssa vastata. Hyvin on mennyt oppi perille. Kiitos. No niin. Ei muuta kuin turvallista kilpailua kaikille.